Terve. Tänään on Suomen 97. itsenäisyyspäivä. Suomi on hyvä maa ja se on rakennettu menneiden sukupolvien työllä ja joskus verelläkin. Siitä meidän on syytä olla kiitollinen. Mutta ei Suomi vielä valmis ole. Vielä pitää tehdä töitä, jotta tästä maasta tulisi vielä parempi olla, elää, yrittää, tehdä töitä, asua ja jotta voidaan pitää toisista huoli. Mutta tänään on syytä juhlia. Itse suunnistan kohta presidentinlinnaan linnanjuhliin ja vietän itsenäisyysjuhlaa siellä. Juhli sinäkin. Kohottakaamme malja Suomelle tänään. Kyllä Suomi on sen ansainnut. Hyvää itsenäisyyspäivää.